No terve. Lähdetään jo vähän joulusemmissa tunnelmissa. Pistin vähän tämmöistä jouluisempaa väriä piähän. Mutta nyt on hunajaa verkkokaupassa. Ihan tämmöisen lyhyen videon nyt tässä teen. Viime aikoina on nyt purkiteltu ja lätkitty etikettejä tiuhaan tahtiin. Pahoittelut, että on vähän viivästynyt tää hunajahomma nyt tässä, että oli tarkoitus saada jo vähän aikaisemminkin sinne verkkokauppaan sitä hunajaa, mutta tässä nyt on ollut sellaisiakin viivästyksiä. Meillä tosiaan tuo lasipurkkilähetys, niin se vähän viipyi, että saatiin vasta tällä viikolla. Oli ajatus silloin, että olisi saatu jo viime viikolla, niin olisi saatu aikaisemmin sitten hunajaa sinne, mutta näillä ei voi mitään. Tää on tämmöistä aina välillä. Nyt sitten näyttää, että alkaa etiketit loppumaan, mutta kuitenkin meillä on nyt purkitettuna ihan mukavasti hunajaa. Sen verran niin kuin tosiaan nyt ihan lyhyen tämmöisen tietoiskun annan teille, koska muutoksia on tullut. Kun menette sinne verkkokauppaan, niin kattokee tarkasti, että ei käy niin, että luulin tilaavani sitä ja tätä, mitä oli viimeksi, mutta eihän tämä nyt ollutkaan sellaista. Eli käykää myös lukemassa ne tekstit sieltä, kuvaustekstit niistä tuotteista. Mutta minä nyt sen verran kerron oikeastaan, mitä muutoksia on tullut. Tattarihunajaa ei ole enää oikeastaan semmoista niin kuin voimakasta tattarihunajaa, mitä nyt aikaisemmin oli. Sen tilalle on tullut tämmönen tattarinen monikukkahunaja, jota on tässä. Eli tässä nyt on muutakin kukkaa sitten, muidenkin kukkien hunajaa seassa, mutta tässä nyt hyvin voimakkaasti kuitenkin vielä tattarin aromit tulee esiin, maku ja tuoksu. No, joku voisi ehkä kuvailla, että ennemmin haju kuin tuoksu, että se on kyllä sellainen aromi. Kun purkin avaa ja sitä nuuhkaisee, niin se on aika voimakas aromi. Se on oikeastaan suurin muutos. Sitten meillä on tätä vapaasti kiteytyvää monikukkahunajaa, mitä oli aikaisemminkin. Tää on nyt sillä lailla eri erää vähän eri tarhalta, eli voipi olla makueroja viime kertaiseen. Niin kuin sit aikaisemminkin jo videolla sanoin, että voipi olla kun tilaatte yhden kerran, niin on sen makusta ja toisen kerran tilaatte, niin on toisen makusta. Koska mehiläiset on kerännyt sitten eri aikaan hunajia ja näin päin pois. Siitähän tämä on tietysti ihan sillä lailla mielenkiintoinen, että se on vähän semmoinen yllätys, että mitä sieltä tulee. Periaatteessa voisin tietysti saada semmoista yhtä ja tasaista makkua, kun sekoittaisin vaan kaikki isossa astiassa, kaikkien tarhojen hunajat ja näin, mutta eikö se ole ihan mielenkiintoista, että on vähän semmoisia erilaisia makuvivahteita. Vapaasti kiteytyvästä monikukkahunajasta en voi ihan 100% varmaksi taata, että siinä ei yhtään tattaria olisi, koska se on sellaiselta tarhalta, missä myös tattariviljelyksiä on ollut, mutta mie en itse ainakaan niin kuin hyvin selkeästi siinä kyllä tattaria maista. Sitten taas tämä tattarinen monikukkahunaja, niin siinä se maistuu ja tuoksuu. Mutta just katoin, että kun tämäkin oli vähän semmoista tummempaa, niin nämä on melkein saman väristä. Et näissä ei suurta värieroa ole, mutta niissä on kuitenkin ne tarrat, niin niistä tiedätte, jos tilaatte, niin sitten voitte katsoa. Niin. Sitten sellainen juttu, oli silloin edellisessä erässä nämä 350 gramman purkit mustakorkkisia, mutta nyt näitä on tullut tämmöisellä kullanvärisellä korkilla, eli voipi olla kumpaa väriä vaan. Muuten se on samankokoinen pakkaus. Ei sen suurempaa, mutta todennäköisesti kultaista tulee, koska näitä mustakorkkisia on enää hyvin vähän jäljellä. No sitten löytyy tämä pehmeäksi kiteytetty, mikä on tätä vaaleeta. Ja tämähän löytyy sitten myös tässä
puristepullossa sekä tässä 350 gramman ja 500 gramman purkissa. Tämä on se sellainen, joka nyt sitten notkeena säilyy niin sanotusti, että tämä ei tule kovettumaan. Nämä vapaasti kiteytyvät on sellaisia, että ne suottaa pikkusen kovettua ja olla sellaisia karkeampia. Muutenkin se kiderakenne tuntuu suussa karkealta. No joo, siinä se nyt tälleen pikaisesti, ei nyt sen kummempia maku- ja aistitestiä käydä tähän tekemään, mutta kahtokee tosiaan, kun menette verkkokauppaan, niin tarkasti, että mitä olette tilaamassa, niin se helpottaa. Ja tosiaan sinne kuvasteksteihin on tullut pieniä päivityksiä, niin kannattaa lukasta läpi. Ei tule yllätyksiä sitten. No, tattari, minulla nyt periaatteessa tattarihunajaa, semmoista sitä voimakasta vielä vähän on, mutta sitä on niin vähän, että meidän kehannut sitä verkkokauppaan laittaa, kun se loppus kuitenkin heti. Eli voi olla, katsotaan, jos me menee vaikka johonkin joulumyyjäisiin tai johonkin, niin tuleeko sitten, myynkö niin kuin suoraan sitten sellaisessa sitä tattarihunajaa, mutta nyt netin kautta ja postilähetyksillä sitä ei tule saamaan. Että se on vähissä. Mutta tosiaan me on kutsuttu tattarimiksiksi mitä nyt myyään tuolla tattarisen monikukkahunajan nimellä, niin se on sellainen, se on periaatteessa kun mehiläiset on kerännyt sinne mehiläispessään ja niihin kakkuihin sitä hunajaa, niin siinä kakussa, siinä kennostossa voi olla vaikka ylälaajassa sitä tattarihunajaa ja sitten on jotain muuta hunajaa siinä, niin niitä on sitten lingotessa siellä mennyt vähän sekaisin. Mutta tosiaan sen aistii kyllä siitä hajusta, että jos kukaan siitä tattarihunajasta tykkäsi, niin tuossa nyt on sitä aromia kyllä sitten mukana edelleen. Joo. Pitäisikö mun... No joo, meipä vielä yhden jutun näytä. No sit jos on tosiaan tuommoista kitteistä hunajaa ja ei vaikka haluisi sen ihan juoksevaksi vielä. Minä nyt itselle tein tälleen. Tää on nyt jo käynyt vähän kitteytymään uudestaan, kun tää on ollut täällä viileessä. Mutta esimerkiksi kiertoilmauunissa, niin 50 asteessa pein sitä. Sitten kävin välillä vähän pyörittelemässä, niin ne kitteet suli siitä ihan hyvin. No, se nyt ei ole vielä kummosta niinku kuumentamista, mutta omaan käyttöön on käynyt tekemään näin, koska itse tykkään tosi paljon tuosta kirkkaasta juoksevasta hunajasta, niin mutta myyntiin en kuumena tälleen, että se olisi tämmöistä, että jokainen saapi sen tehdä itse. Voi olla, että siinä lämpötilassa on jotain entsyymejä, siitä voipi tuhoutua, mutta eiköhän se ihan terveellistä vielä siihen nähden ole verrattuna tuohon valkoiseen sokeriin. Mutta semmonen vinkki, jos joku haluaa ehdottomasti, että täytyisi olla semmoista hunajaa, niin sillä tavalla saapi nämä hunajat vielä ihan juokseviksi. Tietysti jos haluaa vähän notkeampaa, niin sitten vaikka lämpimässä vesihauteessa tai miedommassa lämmössä, sanotaan, että alle 40 pitää, niin siitähän se vähän pehmenee, niin mukavampi lusikalla ottaa. Ja sitten jos tykkää, että se pitää olla oikein jämäkkää, mahdollisimman nopeasti saada jämäkäksi. Mullakin on yksi tuttu, joka tykkää ehdottomasti tästä pehmeäksi kiteytetystä monikukkahunajasta. Se on niin kuin hänen mielestä hyvän makusta, mutta sitten haluaa, että se olisi lusikalla semmoista otettavaa, että se ei valu, niin pitää jääkaapissa tämän purki. Se on sitten vähän jämäkempää, niin siitä voi ottaa. Mutta huoneen lämmössä se pysyy sille aika kivasti notkeena. Hirmuinen höpöttäminen. Joo, mitähän vielä pitäisi nyt sanoa. Joo, katsotaan mihin asti nyt sitten hunajat riittää. Tällä kertaa on enemmän hunajaa nyt valmisteltu sinne verkkokauppaan. Varastosaldot on suuremmat. Katsotaan mihin riittää. Yritetään sitten purkittaa sitä mukaan lisää, mutta se ei ole mitenkään ihan hirveän nopeata touhua tällä meidän kalustolla. Että viimeksi ainakin niin se hunajahan se myytiin loppuun niin nopeasti, että ei mitään mahdollisuuksia ollut vastata siihen kysyntään niin nopeasti. Mutta
etikettiä täytyy nyt laittaa heti maanantaina tilaukseen. Toivottavasti saadaan mahdollisimman nopeasti niitä tulemaan, että kerkeisin vielä sitten seuraavaa erää vaikka tuohon ennen joulupostituksiin niin saadaan. Mutta saa nyt nähdä. Eihän sitä tiedä, jos nämäkin hunajat, niin voihan se olla, että näistä jää puolet myymättä, mutta aika näyttää. Joo, ei mitään. En ole hirveästi kerennyt nyt muitakaan YouTube-videoita kuvailemaan. Tässä on sen verran ollut tätä muuta hässäkkää. Instagramin ja Facebookin puolella on kuitenkin ollut silleen aktiivisempi, että jotain pikkustoriksia sinne on aina tullut, että porukka on tiennyt, että Lasse on kunnossa. On nyt saanut jo sähköpostin välityksellä tiedusteluja, viestejä, että ootko kunnossa, kun ei ole videoita tullut ja ei ole vielä hunajaakaan verkkokauppaan tullut, mutta kaikki on ihan hyvin. On ollut vaan ohjelmaa tässä, mutta varmasti nyt sitten muutakin videoa taas alkaa tulla. Katsotaan, voihan se olla, että tämä pakkausrumpa työllistää lähipäivinä, mutta täytyy tässä yrittää. Tosiaan meillä on vielä nyt näitä talvivalmisteluja, eli ainakin kasvihuoneen päälle pitää se pressu vettää ja semmoista pientä, mitä nyt ennen lumien tuloa täytyy saada aikaiseksi, niin niitäkin yritän tehdä tässä välissä. Ja jos nyt sitten hyvin rajusti tämä hunajakauppa taas käy, niin elkeä hättäillä yritetään ja tilausjärjestyksessä postitetaan, mutta niitä ei ihan niin kuin älytöntä määrää kerkeä päivässäkään postittaa, kun jonkunlainen kuitenkin on kontrolli pidettävä siinä, että suurin piirtein menisi oikeaan osoitteeseen oikeanlaiset hunajat ja näin päin pois. Siinä joutuu tietokoneellakin istumaan ja näin, ja minkä verran saan sitten aina apuvoimia tähän, mutta varmasti nyt sitten, jos tilaatte lähipäivinä, niin kyllä ensi viikon postituksiin menee ja jouluksi hunajat kerkee, jos ei posti niitä hukkaa. Mutta joo, kiitoksia videon katselusta. Nyt ei muuta kuin ihmettelemään verkkokauppaa ja tilailemaan hunajia. Palataan taas. Ei kun morjes.